Joo, Koneagria messuilla käymässä. Hiukan on toisen tyyppinen mitä Okra näyttely, missä kesällä tuli oltu. Aika paljon pienempi, mutta tää onkin sisänäyttely. Tuossa pikaisesti juoksin läpi koko alueen, mutta nyt sit meinasin, että kuvataan muutama mielenkiintoista juttua, mikä tuohon sattui silmiin. Tuossa näkyy nyt kuvassa juuri niin Tume Hankmo. Naureskelin, että eipäs ole paljon tuotekehitystä ollut siitä ajoista, kun mun Hankmo on tehty. Piikit on samanlaiset, samantyyppisestä laakeroitu. Tosin nää on jousitettu, mulla on kiinteet. Ja sitten on tuplaten leviämpi. Ja taittuva. Tää on 640 vekootin ja mun oli se 3-metrinen. Paitsi että mulla oli 3 akselia, tässä vaan 2. Eli teoriassa tämä muokkausteho niin yhdellä joukkerralla on pienempi. Hiukan ihmettelenkin, että miksi tässä on vain 2 akselia, kun löytyyhän multa se 2-akselinenkin Hankmo ja ei se tee ollenkaan niin hyvää jälkeä kuin 3-akselinen. Onhan siinä 30% enemmän tehoa. Mut en tainu ostaa tämmöstäkään. Montaa lajia täällä on. Sitten on uutuustuote. Mikä tämäkin on? Reilu 6-metrinen tumeharrovi. Erinomainen sängen ja muun puintijätteen hajoittamisen samalla rikkojen idättämisen puinnin jälkeen. No se kyllä on totta, että rikat on syytä puinnin jälkeen herättää. Tarvitaanko siihen omaa konetta vai voiko sen hoitaa esimerkiksi lapiorulla äkkeellä, on toinen juttu. Mä tänä vuonna ainakin kokeilin lapiorulla äkkeellä, että jos sais rikat heräämään jo nyt syksyllä, ettei ne ei sitten enää kiusaa keväällä, mutta katsotaan. Siinä olisi kultivaattorin piikkivalleja. Itse asiassa mun suosikki olisi varmaan tuo hanhejalka, näyttää tukevammalta kuin tuo oikeanpuoleinen. Mä tykkään juolavehnän torjunnan varmistamiseksi, että olisi leikkaava piikki kultivaattorissa, kun syksylläkin menee. Jotkut tosin tahtoo syksyllä, että on pelkkä piikki, mutta mä tykkään hanhejalasta. Kuhnillakin näyttää olevan täällä vaikka mitä. Mut sen koko luokan vehkeet. Siis saa olla jo kohtuullinen tila, että näitä raskii ostaa ja että näillä jotain tekisi. Olisi vähän isompia ruohonleikkureita. Ja kohtuullinen on näyttää olevan hintalappukin. Messuilta mitään ostettu, mutta tuossa olisi kyllä houkutteleva vekootin. Kiitos ja pientää vielä kuvan tuossa tutulla sitten. On ollut tuota 18-vuotin Makita-sarjaa ennestäs, niin toi
runko voisi olla ihan järkeväkin investointi, mutta mut katsoo nyt viittiks mä kantaa. Tuskin. Yhden kupuotalta löytyy ihan kunnon kokoisia traktoreitakin. Silloin kun mä olin kerrassa, niin oli semmosia pikkasia kiinteistötraktoreja, puutarhatiloja, traktoreja, mitä kupuota teki. 170 heppaa. Ja hintaa löytyy ihan kivasti. Kohan näillä nyt enää ollenkaan niin pikkasia, mitä joskus ennen vanha. Ei ainakaan täällä. Pikkutraktori ei enää, niin sit näitä kiinalaisia kyllä löytyy vaikka mitä. Solis näytti olevan tuolla jossain hallissa. Tässä on Kulinhai kuormaajat. Uusia merkkejä tulee niin, ettei niissä perässä pysy. Mut joku tommonen pieni tukkikärry voisi olla ihan kiva kotitarvekäyttöönkin. Luulis, et joku tommonen pikkainen mullakin kestäis, mut saa nyt nähdä. Onhan tuolla sitten nämä oikein ajokoneekin. Mikähän tommonen on? En osaa sanoa, jos jostain löytyisi. Teippi. Kinetic 437. Miltäs tuommoinen ohjaamo näyttää? Harva meistä ei aukee sanomalehtiä, niin on paperilla tai toivottavasti on paljon paperia. Sitä ei ehkä niinkään kysyä. Kuten kysytään meidän postillisia. Tuskin ihan tukkipuuraa koille sopii, mutta kai tällä jotain polttopuurankaa olisi ihan kiva ajella. Olisi halkaisukone Naarva H60. Oikein nosturi siinä, että saa pölkyt nostettu halkastavaksi. Käy varmaan vähän isomman pölkyhalkaisun. Aika moneen osaan halkaisee. Täytyy olla tunkisvoimaakin silloin. Astor 822 ajokone. Mutta sitten tuossa seljän takana on hiukan harvinaisempi. Tuon kokoluokan harvesteria harvemmin näkee. Astor 850H. Siitä kuka siellä muikossa istuu. Se on juuri se, mutta sitten se on juuri. Ruotsalaista valmistusta. Millainen kivipekka. Tässä ei ole niitä
niitä rullia, mitä on tavallisesti näissä näkynyt, vaan on piikit, millä kiviä ohjataan tuohon kitaan, ja kita on aika leveäkin. Kiinnostaisi joskus nähdä tämmöinen käytös. Omilla pelloilla tällä ei ole kyllä mitään käyttöä, koska ei mulla niin iso kivi oli pellolla, että toi ottais. Eikä ottais kyllä mikään muuka kivenkerukone. Savipaakin kyllä varmaan lähtis, eli maata katoais paljon. Vähän jytympi lumilinko. Vähän korkeampaakin penkkaa saa otettu pois, kun varmaan lähemmäs 150 korkia. Ei kyllä Etelä-Suomen lumilla palaa tarvitse. Tuossa on vähän järkevämmän koko luokan vekootin, mutta en kyllä tuommoistakaan usko tarvittavan ikinä. Oishan tää kätevä, jos lumitalvi tulee, mutta saa nähdä, tuleeko mun elinaikana. Niin. Siinä olisi vähän parempi kylvökone. Ei taitais mun kalusto vettä, tosin ei mahtuisi mun pellollenikaan. Lautasmuokkainta edes ja sitten on latarivi, jyräpyörästö ja sitten on vantaa perässä. Veikkaisin, että 6 metrin työleveys. Ruuvilinko. Ei ole V-linko niin kuin yleensä, vaan ruuvi vie keskelle heittosiivikolle lumeen. Eihän tää mahtais toimii nuoskalumeessa, mitä etelässä yleensä on. Ei mitään kokemusta. Sen mä tiedän, että jotain tän tapaisia ratkaisuja käytetään siinä, kun kaupungeissa ajetaan toi noin niin kuorma-auton lavalle, niin penkkoi pois. Siinä olisi vähän pienempi linko. Tehosuositus 35 hevosvoimaa. Kyllä mun valmetti nyt aika paljon isompaa on vienyt. Joo, eiköhän tää reissuola olla valmiina. Seuraavaksi pöperöä suuhun ja kotiin. Kiitos kun katsoitte. Palataan seuraavassa. Moi!